tämänpäiväinen seminaari on ollut siitä vähän niin kuin RAI-seminaariksi tai vertailukehittämisen seminaariksi poikkeuksellinen, että tämä on nyt yhdistänyt meille erilaisten saattohoitoon liittyvien hankkeiden, kuten tämän Hyvä kuolema-hankkeen ja sitten kastehankkeessa tehdyn saattotyön kokemuksia. Ja sitten meillä on ollut tämän RAI-vertailukehittämisen osalta sitten se, mitä me voidaan tästä RAI-järjestelmän tuottaman tiedon pohjalta saada tietoa kuolemaan lähestymisestä. Ja sitten meillä oli vielä tästä yliopistotutkimuksesta tässä johtamisen seminaarissa. Mutta erityisen koskettavia oli nämä aamupäivällä kuullut esitykset tästä kuolevien kohtaamisesta ja ja, ja hoidosta, joita oli, oli niin kuin ihan, ihan hyvä kuunnella myöskin tutkijana ja näitä asioita itsekin kohdanneena. Nyt me ollaan sellaisessa tilanteessa, että tota, meillä on tämä uusi hallitus ja uusi hallitusohjelma ja me ollaan saatu uusi valtion budjetti ja, nämä, ja, ja, ja rahoitukset meillä on tiedossa seuraavalle neljälle vuodelle, mutta myöskin sitten ne linjaukset, että mitä palvelujärjestelmässä lähtee tapahtumaan ja sitten tämä pitkään agendalla ollut sote -uudistus on edelleenkin voimissaan ja tulee voimistumaan, ja mitä todennäköisemmin vuoden 2019 alussa meillä onkin sitten ihan uudenlainen sosiaali- ja terveysjärjestelmä, toivottavasti tehokkaampi ja parempi. Mutta tässä rinnalla myöskin näissä ikäihmisten palvelussa tulee tapahtumaan paljon, että nyt kun on tämä uusi tällainen rahoitusinstrumentti, eli nämä kärkihankkeet, niin siellä on yhtenä suurena osana on tällainen kuin ikä, ikäihmisten kotihoidon kehittäminen ja kaikenikäisten omaishoidon ja perhehoidon lisääminen. Ja tähän tulee sitten tarkoittamaan varmaan niin muutoksia kaiken kaikkiaan, niin ympärivuorokautisen hoidon toimintayksiköissä kuin siellä kotihoidossa, ja tavallaan niin ihan uudenlaisiin haasteisiin asettumista, jos yhä enemmän tulee näitä omaishoitajia ja, näitä perhehoitajia tämän kouluttamisen ja osaamisen ympärille. Ja silloin nämä saattohoidon kysymykset varmaan tulee sillä kohtaa entistäkin tärkeämmäksi. Ja nyt kun ajatellaan sitten sitä muutosta ja sen muutoksen seuraamista, niin nyt ainakin nämä yksiköt ja te, jotka jo käytät tätä RAI-järjestelmää ja olette pitkään käyttäneet, niin pystymme sitten lähteä vähän seuraamaan myöskin sitten sitä, että mitä näistä muutoksista sitten seuraa ja mitä asiakasvaikutuksia niistä tulee. Ja sillä lailla, että voidaan sanoa, että ainakin tältä osin ollaan niin kuin hyvässä, hyvässä vaiheessa. Sitten tässä on useassakin puheenvuorossa ja monessa kohtaa sanottu, että tämä asiakkaan näkökulma ja asiakkaan kokemuksen huomioiminen olisi tärkeää. Ja nyt kun me tehtiin tämä vanhuspalvelulain seuranna näihin toimintayksiköihin viime vuonna, niin me kysyttiin sitten siellä, että kuinka moni toimintayksikkö tahtoisi lähteä mukaan tämmöiseen asiakkaan koidun, hoidon laadun tutkimukseen tai henkilöstön hyvinvoinnin tutkimukseen. Ja, ja, nyt siitä on vuosi kulunut ja nyt me ollaan siinä vaiheessa, että me pystytään tämä tekemään ja tämä on nyt käynnistynyt. Ja me ollaan lähetetty kyselyt erilaisiin kaikkiin toimintayksiköihin, jotka oli tähän ilmoittautunut, että vieläkö olette kiinnostuneet ja haluatteko tulla mukaan. Ja tämä koettu, hoidon laatu asiakkaan näkökulmasta, niin siinä kysytään näitä asiakkailta, myöskin muistisairaalta, mutta siten, että ne muistisairaat on silleen vähän vain vähintään keskivaikeasti muistisairaita heidän omaisiltaan ja kaikilta henkilökunnan jäseneltä sitten tällainen niin sijaisarvio siitä asiakkaan kokemuksesta. Jos ette ole kuullut tästä vielä, niin nyt kannattaa sitten voi vielä ottaa yhteyttä tuonne THL vaikka minuun tai Hanna-alasteluun tai sitten siihen vanhuspalvelulaki tuota, sähköpostiin. Ja tässä samaan aikaan myöskin tulee tämmöinen henkilöstön hyvinvointitutkimus, että siihenkin voi vielä ilmoittautua. Ja silloin kun meillä on nämä rai ja nämä asiakkaiden, asiakkaiden toimintakykytiedot, niin me saadaan vielä paljon enempi siitä analyysistä sitten irti kuin noin muuten. Tämä tämmöisenä pienenä tietoiskuna. Ja, ja tota, tässä jos vielä palaan vielä tähän tämän, tämän päivään, niin tota, tässä tärkeänä mun mielestäni niin kaiken kaikkiaan niin kuin erilaisen seuraamisen ja, ja arvioinnin kannalta tuli nämä, että minkälaisia hoitolinjauksia tehdään, kuinka niiden toteutumista seurataan. Mutta myöskin sitten, tämä oli hyvinkin mielenkiintoinen, tämä, että minkälaisia saattohoidon lupauksia ne kunnat antaa. Ja, ja miten niitä sitten seurataan, että mi, mi, miten nämä sitten toteutuvat mitä kuntalaiset voi odottaa, kun kuolema lähestyy. Eli nämä on näitä, näitä, haasteita, ja nämä haasteet säilyy edelleenkin, olipahan meillä vaikka minkälainen palvelujärjestelmä. Ja, ja tota, sitten tämä osaaminen myöskin nousi tosi tärkeäksi. Henkilöstön osaaminen, mitä henkilöstö osaa, minkälaista erityisosaamista tarvitaan, kuoleman lähestyessä, mutta myöskin sitä, että miten sitä osaamista johdetaan. Ja vielä tässä viimeisessä tuli erittäin tärkeänä tämä, että sitten kun lähdetään kehittämään ja kehitetään, niin silloin henkilöstö joutuu sitä tekemään ikään kuin siinä omassa työssään ja oman työnsä ohella. Ja niin tässä me ollaan havaittu, että kun johtajat sitoutuvat siihen toimintaan ja tukevat alaisia, niin silloin sitä muutosta pystyy paremmin tapahtumaan. Eli tämä on tämmöinen suuri johtamisen haaste. Ja myöskin tämä johtamisen muutoshaaste tulee olemaan suuri tulevina vuosina. Mä haluaisin lämpimästi kiittää kaikkia vilkkaasta keskustelusta ja erityisesti luennoitsijoita. Ja, ja tuota, pidämme tätä asiaa esillä ja varmasti tulemme seuraavissa seminaareissakin tähän palaamaan. Ja, ja tuota, nyt oikeastaan muuta voi sanoa kuin, että kiitos kaikille ja hyvää kotimatkaa.